Tervehdys! Mä oon kuvataiteilija Ville Räty ja pitkästä aikaa teen videon, kun sitä oikeastaan vartavasten pyydettiin. Että videoista on tykätty ja ihmiset on kiinnostuneita kuulemaan ehkä jotenkin siitä taiteen tekemisestä, taiteen maailmasta ja taiteilijan arjesta ja muusta. Ja jopa podcastia kysyttiin, että pitäisikö sitä alkaa tekemään. Voitte laittaa kommenttiin, että kannattaako tehdä, mutta se voisi olla ihan mielenkiintoista. Mutta laittakaa tuohon videon alle kysymyksiä, mistä haluaisitte, että puhuisin videoilla taiteen tekemiseen tai taiteilijuuteen liittyen tai miksei muutenkin elämään ja ajatteluun ja tämmöiseen liittyen. Niin voin toki tehdä videoita, jos niille kysyntää on. Tänään ajattelin puhua tässä videossa taiteen katsomisesta. Mulla oli tuossa näyttely tuolla Veikko Halmetojan galleriassa alkuvuonna. Ja siellä käytiin monien ihmisten kanssa kiinnostavia keskusteluita siitä, että miten he näkee ne mun teokset ja miten taidetta ylipäätään tulisi katsoa. Ja mulla on siihen muutama käytännön neuvo käytännössä. Jotenkin tätä aikaa kuvastaa se, että me tuijotetaan kännykkää ja kuvat viuhuu tosi nopeasti ja ihminen jaksaa katsoa noin 7 sekuntia yhtä kuvaa ja sitten sen pitää jo vaihtua, muuten alkaa kyllästyttää ja puntti tutisee. Niin taiteen katsomisessa tämmöinen frekvenssi ei kyllä toimi, että jos menette taidenäyttelyyn tai jossain on taidetta esille, niin antakaa sille taideteokselle esimerkiksi minuutti aikaa. Se on jo pitkä aika ihan vaan tuijottaa ja katsoo taulua tai mitä tahansa veistosta tai teosta, mikä on tehty. Mutta mun mielestä voi ajatella vähän semmoisen analogian kautta, vähän niin kuin musiikin kautta, että jos te ostatte jonkun bändin levyn ja te kuuntelette jokaisesta biisistä 7 sekuntia sitä introa, te olette kuunnellut levyn läpi, teette mielipiteen siitä, että minkälainen levy oli tai minkälainen se biisi oli sen 7 sekuntin perusteella, niin se ei vaan kerta kaikkiaan ehdi aueta teille se kappale. Ja taideteoksen kanssa on vähän samantyyppinen tilanne. Että jotkut teokset voi olla hyvin toteavia, että siinä on vaan mustaa valkoisella laitettu kankaalle ja voi tuntua siltä, että 7 sekunnissa sen voi vilkaista ja todeta, että no, tää on nähty. Mutta ehkä tämmöisessäkin teoksessa niin olisi ehkä syytä hetkeksi aikaa pysähtyä pohtimaan, että mitä varten se taiteilija on semmoisen teoksen tehnyt. Mitä varten se on käyttänyt juuri niitä materiaaleja, juuri niitä värejä, juuri sitä kokoa ja muotoa, joka siihen kyseiseen tauluun on sitten valittu. Ja myös voi ajatella sitä, että minkälaisia jälkiä sieltä teoksesta löytyy ja onko siellä jotain isoja asioita ja jotain pieniä asioita, kertautuuko jotkut teemat tai jotkut muodot tai jotkut tietynlaiset rytmit, löytyykö sieltä teoksesta jotain rytmiä vai minkä tyyppisiä ikään kuin konnotaatioita ja tämmöisiä assosiaatioita se alkaa teidän mielessä herättämään se teos. Ja kun sille teokselle antaa aikaa, vaikka vaan sen 1 minuutin, niin mä uskon, että mieleen nousee jo muutamia kysymyksiä sitten siitä taiteesta ja se voi avautua sillä tavalla itsellekin pohdittavaksi teos paremmin. Saatikka, että sitten antaisi jollekin teokselle vaikka 10 minuuttia aikaa, että sä vaan tuijottaisit jotain teosta 10 minuuttia tai vaikka puoli tuntia, niin silloin se teoksella on mahdollisuus vaikuttaa suhun ja antaa se olemuksensa sieltä jotenkin paremmin esiin. Ja taidetta ei välttämättä tarvitse millään tavalla järjellä yrittää ymmärtää, vaan nimenomaan ehkä tunteen kautta, että minkälaisia tunteita se herättää ja kaikissa taideteoksissa, tai monet on jopa semmoisia paradoksaalisia, että siellä ei ole mitään oikeaa vastausta, oikeaa tapaa katsoa ja kokea sitä,
vaan se taideteos toimii jonkunlaisena peilinä sille katsojalle ja katsoja voi löytää niin kuin itsestään sitten jonkunlaisia uusia puolia tai uusia näkökulmia maailmaan ja vaikkapa siihen taiteeseen. Mutta ettei tämä nyt veny liian pitkäksi tämä video, niin päätetään se tähän. Antakaa sille taiteelle aikaa, 1 minuutti per teos, niin sen näyttelyyn voi sitten käyttää semmoisen puolisen tuntia tai tunnin. Niin jokainen teos saa arvoisensa katselukokemuksen. Kiitoksia. Palataan videoihin ja laittakaa tosiaan mulle vinkkejä, että mistä mä voisin puhua tai näissä videoissa. Moi moi!